kun teitä katsoo ja kun seuraa viime päivien keskustelua netissä ja muissa foorumeissa, puheet kansalaisvaikuttamisen kuolemasta alkavat vaikuttaa vahvasti ennenaikaisilta. Teitä on yritetty vähätellä, kutsua teidän esittämienne kysymyksiä myrskyksi vesilasissa, ihmetelty miksei muissa maissa ole noussut samanlaista keskustelua. Ja mistähän Suomen viranomaiset tietää, millaista keskustelua esimerkiksi Hollannissa on viime päivinä käyty? Mikäli olen ymmärtänyt oikein, siellä on aikamoinen mekkala käynnissä ihan tästä samasta asiasta. Teidät on yritetty jopa leimata lapsipornon puolustajiksi. Teitä on löyty sellaisilla syytöksillä, että missä tahansa muussa keskustelussa herjauksen tuntomerkit olisi täyttynyt kevyesti. Edes kansanedustajana mä en ole törmännyt vastaaviin syytöksiin, ja me saadaan kuulla sentään melkein mitä vaan. Ja kaikkein hämmentävintä on se, että osa näistä syytöksistä on tullut varsin korkeilta tahoilta, että kannattaisi varoa mitä sanoo julkisuudessa tai mitä laittaa omille nettisivuilleen. Silti te olette täällä todistamassa, että tämän keskustelun takana on ihan oikeita ihmisiä, eikä mitään happouhkoja virtuaalitodellisuudesta. Että on se vaan kumma, että ensin valitetaan, että kansalaisvaikuttaminen ei kiinnosta ihmisiä, ja sitten kun ihmiset aktivoituvat jostain asiasta, niin sanotaan, että ei tästä saa puhua. Mulla on tässä vähän samanlainen olo kuin uskovaiselle saarnaavalla papilla vähitellen, mutta koska paikalla on myös perinteisempien tiedotusvälineiden edustajia, kiitos myös teille, että olette täällä. Koska paikalla on siis myös toimittajia, en voi jättää käyttämättä tätä tilaisuutta kerrata vielä kerran, että missä tässä koko sotkussa on kysymys. Laki lapsipornografian levittämisen estotoimista astui voimaan 2007 alusta, mutta vasta tämän vuoden alussa sitä alettiin toteuttaa, kun poliisi ja operaattorit saivat valmiiksi suodatuksen vaatimat tekniset järjestelmät. Lain ideanahan on se, että poliisi kerää salaisen listan ulkomailla olevista lapsipornosivustoista ja toimittaa sen operaattoreille, jotka puolestaan voivat vapaaehtoisesti estää suomalaisten asiakkaansa päästyn näille sivustoille. Laki, kuten tiedätte, hyväksyttiin eduskunnassa yksimielisesti. Olin itse silloin sairaslomalla, mutta täytyy myöntää, että kyllä se olisi ollut kova paikka nousta yksin vastustamaan lakia, jota perustellaan lapsipornolla. Sellaisen poliitikon kannatuksen puoliintumisaika on kohtalaisen lyhyt. Ehkä hieman omaa tuntoa parantelee se lähetekeskustelussa pitämäni puheenvuoro, jossa listasin niitä ongelmia, joita tästä laista voi seurata ja jotka sitten realisoitu, jotka on johtanut teidät tänne tänään. Ensinnäkin laki on osoittautunut epätäsmälliseksi ja epämääräiseksi ja tulkinnanvaraiseksi. Esimerkiksi kuten tiedetään, niin näistä linkeistä ei löydy siinä laissa sanan sanaa, vaikka kohtalaisen korkealla äänenpainolla on selitetty, että laki yksiselitteisesti kieltää linkittämisen. Poliisi onko joutunut sitten tekemään lennossa tulkintoja, että minkä tyyppinen linkki on kielletty ja minkä tyyppinen linkki on sallittu, ja mä en niin kuin kykene mitenkään näkemään eroa niiden välillä. Näistä tulkinnoista tai niiden perusteluista ei kuitenkaan tunnetusti ole suostuttu kommentoimaan, vaikka lakia valmisteltaessa luvattiin tismalleen päinvastaista. Lisäksi tämä salainen lista on osoittautunut summittaiseksi ja epätäsmälliseksi tarkaksi, vaikka listalla on osoitteita vain sen 1500 se estää pääsyn sadoille tuhansille sivuille eri puolille maailmaa. Esimerkiksi tämä surullisen kuuluisa Taimaan edesmenneen prinsessan muistosivujupakka, joka suljettiin sen takia, että samassa domeinissa sattui aivan eri käyttäjällä olemaan yksi sivu, josta Suomen poliisi löysi lapsipornoa. Salaiselle listalle onkin päätynyt niin vertaistukiryhmiä kuin soitinkauppojakin. Ja sulkulistan pelossa esimerkiksi tekninen korkeakoulu sulki äskettäin yhden opiskelijan tunnuksen, koska tämä oli kopioinut sivulleen Matti Nikin linkkilistan, koska kaikki TKK-sivut olisivat voineet joutua tälle salaiselle sulkulistalle tämän yhden sivun. Boo! Boo!
päätöstä olisi tarvinnut perustella mitenkään. Niin se Likin lista, jonka ansiosta hänen sivunsa on nyt sulkulistalla, listalla, jolle lain mukaan piti joutua vain ulkomailla ylläpidettäviä lapsipornosivustoja. Kotimaassa ylläpidettäviin sivustoihinhan pätee Suomen rikoslaki, jos on tarpeen, ja se sallii laittomien sivustojen sulkemisen nopeallakin aikataululla. Ilmeisesti sille ei Digin sivujen kohdalla ole kuitenkaan löytynyt perusteita. Sillä siellähän on edelleen kenen tahansa luettavista, vaikka kuinka ovat sulkulistan takana, koska sen suodatuksen kiertäminen on tunnetusti lapsellisen helppoa. Eli lapsipornon levittämistä ei netin suodatuksella pystytä edistämään, valitettavasti päinvastoin. Vaikka poliisin laatima lista on salainen, sen selvittäminen ei ole tosiaankaan kovin vaikeaa. On varsin yksinkertaista viritellä ohjelma, joka selaa internetin pornosivustoja läpi ja poimii talteen ne osoitteet, joihin poliisin sulkulista estää pääsyn, ja sitten kiertää se suodatus. Poliisioperaattorit ovat tehneet lapsipornoa etsivien pedofiilien työn heidän puolestaan. Eihän tässä nyt näin pitänyt käydä. En sano, että lapsipornoteollisuuden edessä pitää nostaa kädet pystyyn, mutta valitut keinot vaan on tehottomia, jopa vahingollisia. Jee! Miksei löydettyä lapsipornosivustojen sijaintimaata ole selvitetty ja ilmoitettu sivuista kyseisen maan viranomaisille? Suurin osa listalla olevista sivustoista, kun sijaitsee Yhdysvalloissa ja EU-maissa. Aivan! Vasta kun lista tuli julki, tieto alkoi kulkea, eikä silloinkaan viranomaisten, vaan teidän nettiaktiivien kautta. Esimerkiksi Hollannissahan on nyt noussut suuri kohu siitä, että Suomen poliisin mielestä maassa sijaitsee toista sataa lapsipornosivustoa, joista suurimmasta osasta Hollannin viranomaisella ei puolestaan ollut mitään tietoa. Joko Hollannin poliisin tai Suomen poliisin listan on oltava pahasti pielessä, tai molempien. Hyvät kuulijat! Me emme voi hyväksyä sitä, että ikävät asiat sensuroidaan pois meidän silmistämme tekemättä mitään itse ongelmalle. Jos meidät saadaan elämään harhassa, että nyt se paha internet on pantu aisoihin ja lapsiporno siivottu pois maailmasta, se palvelee vain ja ainoastaan lapsipornoteollisuuden etuja. Ilmanlumeen asemasta tarvitaan tehokkaita toimia lapsipornon tuotannon uhrien auttamiseksi ja lapsipornon bisneksen torjumiseksi sen lähteillä. Ja se alkaa siitä...